Tässä näemme aika vanhan puhelinnumeron. Tämä on 70-luvulta ja tähän soitin, kun minulla oli asiaa isovanhemmilleni. Muistan kuitenkin tämän numeron paljon paremmin kuin esimerkiksi nykyiset puhelinnumerot lapsilleni. Ja mistäköhän tämä johtuu? Syy on aika yksinkertainen. Kyse on siis ihmisen muistirajoituksesta. Kuinka monta yksilöllistä asiaa pystymme pitämään mielessä samanaikaisesti? Ja tässä on 5-7, joka on se normaali määrä. Sen takia muistammekin vanhat puhelinnumerot ja postinumerot suhteellisen hyvin, vaikka harvoin niitä käytämme. Testaillaan hiukan itseämme. PowerPoint-kalvat voivat olla tämän näköisiä. Siinä voi olla ranskalaisia viivoja aika paljon. Ja koska itse osaamme tämän aiheen ulkoa tosi hyvin, odotamme, että oppilaat oppisivat tällaisen listan ulkoa. Jos meidät ajetaan ruokakauppaan ja meidän pitäisi muistaa ulkoa kaikki nämä einekset, se ei varmaan onnistuisi. Ja kokeilemme nyt, tai saatte itse kokeilla, kuinka hyvin sinä osaat ulkoa. Eli hetken kuluttua vaihdan kalvon ja pysäytän video, kirjoita paperille niin monta einestä kuin muistat ja jatka sen jälkeen. Tein tämän vähän yksinkertaisemmaksi ja numeroin kaikki einekset. Nyt tiedät, että niitä on 11 kappaletta. Yritä taas kerran ja vertaile, muistitko paremmin. Tein tämän vielä yksinkertaisemmaksi ja ryhmittelin kaikki einekset. Tässä ensimmäisessä ryhmässä on 5 S:llä alkavaa einestä. Tässä on 3 K:lla alkavaa. Ja tässä on 3 ilman minkäänlaista riippuvuutta. Eli näitä joudut muistamaan ihan ulkoa. Eli 5 S:llä alkavaa, 3 K:lla alkavaa ja 3 toisistaan riippumatonta einestä. Ja yritän nyt taas kerran muistella mieleen. Kun olet tekemässä niitä omia PowerPoint-kalvoja, ja niitä kalvoja voi olla tusinoittain, niin yritä helpottaa oppilaitesi työtä. Tarkoitus ei ole tehdä tästä oppimisesta ja muistamisesta entistä vaikeampaa, vaan voit aika yksinkertaisin menetelmin tehdä sen yksinkertaisemmaksi ja helpommaksi. Eli 5-7 ranskalaista viivaa per sivu, ja jos aiheessasi on paljon enemmän, sinulla on kuitenkin, kuten tässäkin tapauksessa, oikeus ryhmittää, kuten itse parhaimmaksi sen katsot.